perusopetuksen oppilaanohjauksen asiat kuuluvat minun työpöydälleni ja olemme tämän kevään aikana saaneet ulos myös määräyksen, jonka laitoin linkit tuossa keskustelussa, eli sinne aika alkuun opetushallituksen sivulta löytyy määräys, eli millä tavalla tuota perusopetuksen opetussuunnitelman perusteita tulisi päivittää. Päivitys on suht pieni, eli tulee päivittää tuo ohjaussuunnitelma sekä lisäksi kuvata tämä uusi tehostettu oppilaan ohjaus, että millä tavalla näitä oppilaita, jotka tarvitsevat siihen hakeutumisensa tukea, niin kuinka se organisoidaan se heidän ohjauksensa. Ja meillä on ollut täällä ilo saada tämän asian todellinen asiantuntija. Helena kertonee lisää, mistä nämä ideat tähän aikanaan ovat tulleet, ja ilolla sitten olemme seuranneet, että ne ovat edenneet niin pitkälle, että on saatu niistä ihan perusteisiin asti tekstiä. Mutta tehdään niin, että pidetään tosiaan kaikki muut mikrofonit kiinni ja kamerat kiinni, ja jos on jotain kysymyksiä ja muuta, niin laita tuohon kommenttikenttään, ja lopuksi sitten katsotaan, miten niitä käsittelemme. Tämä tallennetaan, ja sitten on katsottavissa jonkun aikaa tämän jälkeen myöskin tämä esitys. Mutta pidemmittä puheitta, Helena, olepa hyvä, otapa sitten homma haltuun. Mikinkin auki ja joo. Hyvää huomenta vielä kaikille ja täältä sumuisesta aamusta, mutta nyt näyttää jo aurinko paistavan. Eli minulla on tänä aamuna teemana, miten tunnistetaan tehostetun oppilaanohjauksen tarve. Ja nyt tässä vaiheessa mä laitan tämän videon pois päältä ja laitan esitystilan tämän oman diaesitykseni ja tosiaan tämä teema oppilaanohjauksen tarpeen tunnistaminen on ollut asia, jota olen käsitellyt ja tutkinut ja selvittänyt viimeisten, voisi sanoa, 5 vuoden aikana erilaisissa hankkeissa ja tältä pohjalta tämän esityksen olen rakentanut tietenkin pohjautuen sitten näihin perusopetuksen oppilaanohjauksen tavoitteisiin ja sisältöihin ja erityisesti sitten tähän, että mitä tällä tehostetulla oppilaanohjauksella tarkoitetaan. Eli hieman orientaatio siihen, että mitkä on nämä tehostetun oppilaanohjauksen tavoitteet ja sitten mennään näihin käsitteisiin ja tunnistamiseen, jotka liittyy oppilaanohjauksen kenttään. Tässä ajatuksena koko tässä esityksessä on nimenomaan se, että me ajatellaan oppilas yksilönä, jolla on hyvin henkilökohtainen tilanne, niin Helena, mikrofoni meni. Nyt kuuluuko ääni? Joo, se meni kiinni. Joo. Eli lähtökohtana on yksilö, eli se oppilas ja minkälaisia tavoitteita, kokemuksia, harrastuksia, kiinnostuksen kohteita, osaamisalueita ja vahvuuksia ja yleensä hänellä on ja minkälainen hänen elämäntilanteensa on, mitkä kaikki tekijät siellä hänen elämässään vaikuttavat siihen, että miten hän pystyy keskittymään niihin opintoihinsa ja minkälaisia niin kuin mahdollisuuksia hänellä on yleensä niin kuin selviytyä näistä opinnoissa eteen tulevista haasteista. Oppilaanohjauksessa on lähtökohtana usein se, että asioita tehdään yhdessä ja tämä eri asiantuntijoiden ja ammattilaisten yhteistyö oppilaitoksen sisällä on sitten niin kuin se tapa, jolla oppilaita tuetaan niissä tilanteissa, joissa hän erityisesti tarvitsee jollakin elämänsä osa-alueella sitten ohjausta ja tukea. Ne liittyvät sitten niihin seuraaviin teemoihin, joita käsitellään jatkossa näissä aamuwebinaareissa. Hyvin paljon
käsittelen tänä aamuna tätä jatko-opintoihin liittyvää ohjausta urasuunnittelun ohjauksen näkökulmasta. Ja tämä urasuunnitteluhan on, se on sellainen asia, jota me opetellaan koko elämämme ajan. Kun me ollaan ihan pieniä ihmisiä, niin me opitaan erilaisia ammatteja ja erilaisia asioita, joita ihmiset tekevät. Ja sieltä se pikkuhiljaa laajenee se meidän ymmärrys siitä, että mitä erilaisissa työtehtävissä tehdään, minkälaista osaamista se edellyttää, että niistä tehtävistä suoriudutaan. Ja sitten jossakin vaiheessa se muuttuu tällaiseksi aktiiviseksi omien taitojen, urasuunnittelutaitojen kehittämiseksi. Ja mitä varhaisemmassa vaiheessa oppilaat saavat niin eväitä tähän omien urasuunnittelutaitojensa kehittämiseen, sitä helpompaa heillä on sitten näissä nivel- ja siirtymävaiheissa, kun he alkavat sitten toteuttaa niitä omia suunnitelmiaan, jotka ovat aina siinä hetkessä, jossa he niitä suunnitelmiaan tekevät. Ne eivät ole mitään tällaisia fataaleja päätöksiä, vaan ne ovat aina siinä hetkessä ja sen seuraavan vaiheen näkökulmasta tehtyjä ja avaavat sitten mahdollisuuksia aina johonkin uuteen. Eli tämä kannattaa aina muistaa, kun oppilaiden kanssa näistä asioista puhutaan. Mä oon kehitellyt tällaisen kehikon siihen, että miten tätä ohjaustarvetta arvioidaan. Meillä tietyllä tavalla täytyy olla sellaisia niin kuin välineitä tunnistaa tämmöinen tehostetun ohjauksen tarve ja erityisen ohjauksen tarve. Ja siitä syystä meillä täytyy olla sellaisia signaaleja, joita me ikään kuin seurataan. Mitkä on niitä tekijöitä, jotka kertoo meille, että tämän oppilaan tilanteessa on jotain sellaista, joka meidän pitäisi tarkistaa. Ja se tarkistaminen tapahtuu yleensä keskustellen tämän oppilaan kanssa. Ja se yhteinen keskustelu on tärkeä. Siinä on tärkeää muistaa se, että nämä osa-alueet, jotka mä oon tuohon oppilaan ympärille, tuohon keskelle kirjannut, eli opiskelu, hyvinvointi ja toimintakyky yleensä, toimijuus, urasuunnittelu ja työllistymistaidot, ne on näiden tutkimusten pohjalta osoittautuneet ihmisessä osatekijöiksi, jotka ovat hyvin vahvasti yhteydessä toisiinsa. Eli jos opiskelussa esimerkiksi näyttäytyy jotain ongelmia, niin se voi olla seurausta siitä, että siellä hyvinvoinnin tai toimijuuden puolella tai sitten näiden olemattomien tulevaisuusnäkymien niin kuin osa-alueilla on niitä vaikuttavia tekijöitä. Eli jos ei ole oikein näkymiä tulevaisuuteen, ei ole motivaatiota opiskellakaan. Jos hyvinvoinnin puolella on ongelmia jaksamisessa, ihan sellaisessa perus niin kuin elämästä selviämisessä, niin silloin se opiskelu ja oppitunneilla osallistuminen on aika sivuseikka. Ja näiden asioiden niin kuin yhteys on hyvä tunnistaa siinä vaiheessa, kun oppilaan kanssa tilanteesta keskustellaan ja on myös tärkeää tietää, että mitä kaikkea näiden eri termien sisällä, mitä ne eri termit pitävät sisällä ja mitä nämä käsitteet tarkoittavat, että me voidaan niin kuin tunnistaa niitä asioita, jotka meidän olisi hyvä näiden oppilaiden kanssa käydä läpi. Ja totta kai se elämäntilanne, jossa oppilaat elävät, ne olosuhteet, joissa he elävät, vaikuttavat siihen hänen niin kuin koko tilanteeseensa ja siellä elämäntilanteessa on tietysti perhe, siellä on harrastuksia, siellä on monia muita tekijöitä, siellä joko on paljon kavereita tai sitten ei ole kavereita ollenkaan, eli nämä sosiaaliset suhteet, niiden merkitys on ollut kovastikin tapetilla viime aikoina näiden poikkeusolosuhteiden takia, mutta ne ovat ihan aina läsnä, kun me mietitään sitä, että mitkä kaikki tekijät vaikuttavat siihen oppilaan tilanteeseen. Ja vasta tämän keskustelun pohjalta me pystytään jollakin tavalla sitten tunnistamaan se tuen tarve ja ohjauksen tarve, ja sen perusteella sitten tehdään suunnitelma, jonka tekemisessä oppilas on aina mukana. Ja sitten lähdetään niihin tuki- ja ohjausprosesseihin, joiden rakentamista sitten
sitten niin kuin tarkastellaan niissä seuraavissa webinaareissa ja myös sitä, että milloin se monialainen yhteistyö on tärkeää niin kuin toteuttaa ja millä tavalla, minkälaisilla kokoonpanoilla. Mutta aina on tärkeää se, että tilannetta seurataan ja tarvittaessa sitten reagoidaan uudestaan ja tämä prosessi alkaa uudestaan. Kun me puhutaan opiskelusta, niin silloin me voidaan tarkastella opiskelua hyvin monesta näkökulmasta. Monelle on tuttu tämä opiskelukyvyn määritelmä, jonka Kunttu on omissa tutkimuksissaan kuvannut. Ja se on tärkeää muistaa, että siihen opiskelukykyyn eivät vaikuta pelkästään oppilaan valmiudet opiskella, opiskelutaidot ja menetelmät, niiden hallinta, vaan myös se fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen toimintakyky, joka hänellä on. Ja toisaalta sitten, kuinka hän pystyy niin kuin ohjaamaan sitä omaa toimintaansa ja säätelemään omaa toimintaansa. Mutta myös se, että kuinka ne pedagogiset ratkaisut ja opetuksessa käytettävät menetelmät ja niin edelleen, kuinka ne soveltuvat siihen hänen oppimistapaansa ja myös sitten se opiskeluympäristö, että mitkä kaikki tekijät vaikuttavat sillä tavalla, että ne tukevat sitä hänen oppimistaan ja mitkä kaikki tekijät siellä vaikuttavat sillä tavalla, että ne hankaloittavat sitä hänen oppimistaan. Eli tuo opiskelukyky on hyvin kokonaisvaltainen termi, jossa vaikuttavia tekijöitä ovat paitsi yksilö, myös se oppilaitos ja ne ihmiset siellä, niin opettajat, muu henkilöstö kuin toiset oppilaat ja toisaalta sitten kaikki ne pedagogiset ratkaisut ja myös sitten ne tuki- ja ohjausjärjestelyt, oppilashuolto ja ohjaus, jotka siellä toimivat siellä koulussa. Kun me yksilön tasolta tarkastellaan sitten oppimista ja opiskelua ja kykyä oppimiseen, niin siihen liittyy sitten tämä kognitiivinen toimintakyky, joka on tällainen laajempi käsitys siitä, että miten oppilas yleensä pystyy niin kuin käsittelemään sitä tietoa, jota opetuksessa on esillä ja toisaalta sitten tällaisia ongelmanratkaisutaitoja ja ajattelutaitoja ja niin edelleen, tämmöinen kokonaisvaltainen asioiden tarkastelukyky. Ja nämä on taitoja, joita voi harjoitella, joita voi niin kuin erilaisten menetelmin vahvistaa. Ja tässä on aina mietittävä, että jos tällaisia asioita tunnistetaan, niin kenen kanssa on aina sitten kaikkein niin kuin parhainta näitä asioita pohtia. Tämä liittyy niihin ohjaussuunnitelmiin ja niihin prosesseihin, joita mietitään, että kun tällaisia asioita tunnistetaan, miten niissä tilanteissa toimitaan, että se oppilas saa sitten parhaan mahdollisen avun. Sitten me voidaan puhua oppimisvaikeuksista. Tässä on nyt esimerkkinä lukivaikeus tai matematiikan vaikeus. Muitakin vaikeuksia voi olla, jotka vaikuttavat sitten siihen, että minkälaisia tukitoimia oppilas tarvitsee, mutta nämäkin voivat olla asioita, jotka ihan missä tahansa opintopoluvaihetta, niin korkea-asteella kuin toisella asteellakin vielä tunnistetaan sitten niitä oppimisvaikeuksia, jotka ovat vielä olleet ihan piilossa perusopetuksen puolella. Eli niitä voi tulla milloin tahansa. Et jos joskus on ollut testejä, joissa tätä oppimisvaikeutta on testattu, niin se ei tarkoita sitä, etteikö siellä myöhemmin sitten löydy sellaisia tekijöitä, jotka myös tässä muodossa voivat vaikeuttaa sitä oppimista. Sitten kun me mennään sinne hyvinvoinnin puolelle, niin tähän mä nyt olen kirjannut joitakin signaaleja, jotka voivat sitten siellä hyvinvoinnin puolella vaikuttaa ja toisaalta niin kuin yleisesti siihen tuen ja ohjauksen tarpeeseen, jota oppilaalla on. Hyvinvointi on termi ja käsite, jota on määritelty pitkin ja poikin ja erilaisten toimijoiden niin kuin toimesta. Tässä nyt on THL:n määritelmä ja kun me mietitään sitä, että mitä se tarkoittaa sitten tällaisen peruskoulun oppilaan, yläluokkien oppilaan näkökulmasta, se tarkoittaa ihan tällaista fyysistä terveyttä, psyykkistä terveyttä, toisaalta sitä, että perheessä niin kuin elämän olosuhteet ja se yleensä se elämisen laatu on
hyvä, mikä heijastuu sitten siihen oppilaan tilanteeseen, jos siellä on jotain ongelmia, jotka vaikuttavat sitten hyvinvointiin. Tärkeä hyvinvoinnin perusta on myös se, että minkälaisia sosiaalisia suhteita oppilaalla on joko siellä koulussa tai sitten siellä omassa elämässään muuten. Ja toisaalta ihan tällainen niin kuin kyky toimia, sosiaalinen pääoma, eli kyky toimia toisten ihmisten kanssa. Tämä sosiaalinen toimintakyky on paitsi tässä yhteydessä tärkeä, niin se on tärkeää myös sillä tavalla, että sitä painotetaan paljon nykyaikana niin oppimisympäristöissä kuin myös sitten työelämässä. Ja se on myös asia, jota on ohjauksellisesti tärkeää niin kuin käydä läpi oppilaiden kanssa ja auttaa niin kuin oppilaita tunnistamaan niitä tekijöitä, jotka siinä ovat vaikuttamassa siinä, miten helppoa tai vaikeaa toisten ihmisten kanssa yhdessä niin kuin työskentely vaikkapa ryhmätöissä tai sitten muulla tavoin toimia niin kuin yhteistyössä voi olla joillekin ihmisille. Ja tämä sosiaalisen toimintakyvyn taidot ovat myös asioita, joita voi tiettyyn rajaan asti harjoitella, mutta on tekijöitä, joissa tällainen vuorovaikutuksessa toiminen voi olla erittäin vaikeaa. Tämä voi liittyä joihinkin niin kuin diagnooseihin tai sitten ihan tällaiseen niin kuin yksilön ominaisuuteen, mutta nämä rajat se, että milloin näitä voi harjoitella ja milloin tulee raja vastaan, on hyvä tiedostaa myös sen suhteen, että minkälaisiin työtehtäviin sitten kannattaa niin kuin yleensä sitä ja minkälaisia työtehtäviä tulevaisuudessa kannattaa pohtia, jos tällainen niin kuin ominaisuus ikään kuin tunnistetaan. Mutta niitä signaaleja silloin, kun me puhutaan siitä, että mitkä näyttäytyisi sitten mahdollisesti jonkinlaisena signaalina, joko siitä, että hyvinvoinnin puolella tai joillakin muilla osa-alueilla on jotain haittaavia tekijöitä. Poissaolot on sellainen perinteinen elementti, jota seurataan, mutta se ei saisi olla ainut. Opintomenestys on tietenkin se, joka on jo aika varhaisessa vaiheessa kertomassa sitä, että siellä oppimistavoissa, menetelmissä tai oppimiskyvyssä on jotain ongelmia. Mutta erityisesti sitten, jos me havaitaan jotain muutoksia opintomenestyksessä, ne ovat niitä sellaisia hälyttäviä signaaleja, jotka niin kuin ovat merkkejä siitä, että nyt olisi syytä tämän oppilaan kanssa erityisesti käydä se keskustelu ja pohtia sitä, että mitä vaikuttavia tekijöitä siellä mahdollisesti on. Tämmöinen ulkopuolisuus ryhmässä. Opettaja voi tunnistaa tilanteissa, joissa tehdään ryhmäjakoja tunnilla, välitunneilla tai muunlaisissa tilanteissa voidaan nähdä, että oppilas vetäytyy omiin oloihin ja myös sitten tällainen olemus ja käyttäytymisen muutokset voivat olla tällaisia signaaleja siitä, että nyt on jotain sellaista, joka vaikuttaa haittaavasti tämän oppilaan tilanteeseen. Nämä nyt ovat sellaisia niin kuin aika lailla ilmeisiä tekijöitä, mutta ne ovat signaaleja, joihin olisi tärkeää puuttua. Ja tietysti sitten kun mietitään niitä ohjaussuunnitelmia ja oppilashuoltosuunnitelmia, niin niissä on tärkeää myös sitten niin kuin miettiä, että miten näihin signaaleihin, kuka tarttuu, kuka kertoo, kuka huomioi ja havainnoi, kuka tekee sitten niin kuin tästä asiasta ensimmäisen niin kuin aloitteen, että miten tässä toimitaan ja millä tavalla sitten edetään, niin nämä auttaa sitten, että asiassa oikeasti edetään ja tämä oppilas sitten saa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa sen ohjauksen ja tuen, mitä hän tarvitsee. Toisaalta sitten tähän liittyy myös semmoinen tärkeä asia muistaa, että mitä varhaisemmassa vaiheessa me havaitaan tällaisia niin kuin haittaavia tekijöitä oppilaan tilanteessa, sitä nopeammin me voidaan hänelle sitä apua järjestää, hän saa apua ja hän pystyy sitten ehkä toipumaan siitä tilanteestaan, olipa se nyt
jos se on sellainen tilanne, niin paljon nopeammin kuin se, että esimerkiksi tällainen pitkäaikainen kiusaaminen jatkuu tai tällainen pahoinvointi jatkuu riippumatta siitä, mistä se on aiheutunut, ja se pääsee niin pahaksi, että tarvitaan sellainen tosi pitkäaikainen hoitojakso jossakin niin kuin, oppilaitoksen ulkopuolella olevan tahon toimesta järjestettävänä. Se vaikuttaa paljon enemmän siihen oppilaan niin kuin opiskelukyvyn ja oppimiskyvyn palautumiseen, kuin se, että me varhaisessa vaiheessa pystytään näihin tilanteisiin puuttumaan ja tarjoamaan sitä kohdennettua ohjausta ja tukea. Kun me puhutaan itsesäättelystä ja toimijuudesta, niin tietysti aina kaikki nämä tekijät on niin kuin huomioitava sen ikäluokan suhteen ja sen suhteen, että minkä ikäisten oppilaiden kanssa me työskennellään, mutta joka tapauksessa tämä toimijuus on ja kyky itsesäätelyyn on sillä tavalla tärkeää, että joka tapauksessa tämmöinen kyky niin kuin ohjata sitä omaa toimintaansa, kyky tehdä suunnitelmia, kyky asettaa tavoitteita ja kyky niin kuin toteuttaa ne omat tavoitteet ovat sellaisia asioita, jotka aina siinä mittakaavassa, mikä kulloinkin on olemassa, niin ovat mahdollisia ihan kaiken ikäisille, kun se mittakaava aina otetaan huomioon. Toimijuudessa on myös tärkeä elementti se, että miten tällaista niin kuin ihan arjen hallintaa, puhutaan elämänhallinnasta myös, mutta myös sitten sellainen tärkeä tekijä, joka näyttäytyy tällaisten nuorten kanssa työskennellessä, on tämä ajanhallinta ja se, että tunnistetaanko siellä omassa elämässä sellaisia aikasyöppöjä, sellaisia tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että sitten tällainen joku aikasyöppö voi viedä aikaa paljon kaikelta muulta. Se voi estää vaikka liikkumista, se voi estää sitä, että tekee niitä läksyjä, joita koulusta on annettu, tai yleensä niin kuin nukkuu riittävästi, ja nämä kaikki tekijät sitten vaikuttaa siihen hyvinvointiin jollakin tavalla. Ja tällaiset tekijät on myös hyvä niin kuin muistaa silloin, kun näitä kartoitetaan, näitä oppimista ja opiskelua haittaavia tekijöitä. Eli onko siellä jotain sellaisia ajanhallintaan tai arjenhallintaan tai elämänhallintaan vaikuttavia tekijöitä, jotka aiheuttavat tällaisen niin kuin ohjauksen ja tuen tarpeen. Usko omaan tekemiseen on yllättävän tärkeä asia ja sen pystyy aika lailla nopeasti tunnistamaan, jos oppilas ei oikein niin kuin usko pärjäävänsä vaikkapa kokeessa ja ei oikein usko siihen, että jos hän nyt jotain suunnittelee vaikka hakevansa jonnekin toisen asteen koulutukseen, että uskooko hän pääsevänsä ja uskooko hän sen, että jos hän tekee kovasti töitä, hän voi saavuttaa ne tavoitteensa. Kaikki nämä asiat ovat niitä asioita, jotka vaikuttavat myös muulla tavalla sitten hänen niin kuin kykyynsä tehdä niitä tulevaisuuden suunnitelmia ja yleensä niin kuin nähdä niitä mahdollisuuksia omassa tulevaisuudessaan. Se voi vaikuttaa motivaatioon ja kykyyn niin kuin sitten keskittyä niihin omiin opintoihin. Tämän päivän sana on varmasti myös resilienssi, eli se on paitsi selviytymistä poikkeusolosuhteissa, niin se on yleensä niin kuin tällaista joustavuutta ja mukautuvuutta ja kykyä niin vastoinkäymisissä sitten tunnistaa niitä tapoja, joilla on itse aikaisemmin selviytynyt joistakin haastavista tilanteista. Ja tällaiset asiat on nyt erittäin tärkeitä, kun me oppilaiden kanssa keskustellaan siitä, miten he kokevat nämä poikkeusolosuhteet, millä tavalla he yleensä ajattelevat tällaisesta niin kuin elämää uhkaavasta, suorastaan uhkaavasta tilanteesta. Onko heillä semmoista joustavuutta niin kuin löytää niitä tapoja, joilla sitten vaikka ylläpitää sitten näitä kaverisuhteita, kun joudutaan kuitenkin jollakin tavalla myös nuorten keskuudessa niin kuin rajoittamaan sitä yhteydenpitoa ja niin edespäin. Eli
on hyvin ajankohtainen asia ja on tärkeää tunnistaa, mistä kaikesta on kyse silloin, kun me puhutaan resilienssistä ja siitä, että miten sitä resilienssiä vahvistetaan, eli miten niin kuin tällaista ikään kuin kykyä poiketa siitä, mihin on tottunut. Eli tietyllä tavalla olla joustava olosuhteissa, jotka sitä edellyttävät, niin miten tällaista harjoitellaan ja tunnistetaan ehkä niitä omia käyttäytymismalleja. Tällainen joustavuus ja mukautuminen liittyy myös hyvin vahvasti tähän urasuunnittelutaitoihin. Eli tässä tuumalla nyt tässä edessä on ihan tämän Savikkaksen ja Porfelin 2012 kuvaamat tekijät, jotka ovat taustalla, kun me mietitään niitä urasuunnittelutaitojen kehittymistä ja toisaalta sitten mukautumista siihen, että aina kun me tehdään jotakin suunnitelmia, niin meidän täytyy olla myös valmiita siihen, että ne suunnitelmat eivät mene juuri niin kuin me on ajateltu ja miten me sitten toimitaan. Ja toisaalta sitten, kun me mietitään sitä tulevaisuutta, joko uran tai yleensä oman tulevaisuuden näkökulmasta, kun me mietitään näitä urasuunnittelutaitoja, niin ei kannata niin kuin lähteä hyvin kapealla ajattelulla, vaan aina kun oppilaan kanssa näistä asioista puhutaan, niin on hyvä ottaa esille se, että mitä niin kuin yleensä elämältä odottaa ja millä tavalla ne mahdolliset urasuunnitelmat ja ajatukset siitä, että minkälaisiin työtehtäviin sijoittuu, on suhteessa siihen niin kuin kokonaisen elämän odotuksiin. Ja yleensä sen, että minkälainen se asennoituminen yleensä on niitä tulevaisuuden suunnitelmia kohtaan. Toisaalta mitä me tunnistetaan niistä mahdollisuuksista, joita me mennään näihin sitten laajemmin myös sitten näihin kaikkiin osa-alueisiin vielä myöhemmin tässä, mutta myös niin kuin kyky nähdä laajemmin näitä mahdollisuuksia ja toisaalta sitten sitoutua näihin omiin suunnitelmiin. Mutta lähtökohtana on sitten tuo itsetuntemus ja kyky itsearviointiin ja reflektointiin. Ja kun me tässä kuvassa nyt katsotaan sitä, että mitkä kaikki tekijät siellä ovat, kun me puhutaan tällaista itsetuntemuksesta yleensä siitä, että mitä kaikkia asioita liittyy siihen, kun me tehdään noita omia suunnitelmia, niin siellä on paitsi se, että minkälaisia me ollaan ihmisinä, on myös se, mikä on se arvoperusta, jolle me omaa elämäämme rakennetaan. Ja joskus tuntuu ehkä siltä, että nuorten kanssa on aika vaikea asiaa käsitellä, mutta oikealla lailla kysymällä kyllä sieltä aika nopeasti tulee esille ne ikään kuin ne periaatteet ja arvot, jotka ohjaa sen nuoren ihmisen toimintaa. Toisaalta mitä kiinnostuksia, minkälaista osaamista on. Ja näiden kautta sitten kun oppilas alkaa pohtia niitä mahdollisuuksia, jatkokoulutusmahdollisuuksia tai työelämän vaihtoehtoja, koska nämäkin pitää aina pitää niin kuin synkäs keskenään, eli se jatko-opinto, se johtaa jonnekin, joku siellä on sitten vielä se seuraava päämäärä, jota kohti, ei ehkä ihan yksilöitynä, mutta jossakin muodossa sitten näitä asioita rakennetaan myös perusopetuksesta eteenpäin, kun pohditaan niitä tulevaisuuden kuvioita. Toisaalta on se konteksti, on globaali tilanne, joka me nyt tietysti tunnistetaan, nämä poikkeusolosuhteet, mutta myös sitten taloustilanne, kaikki nämä tekijät, jotka vaikuttavat sitten työelämän tilanteisiin, työttömyyteen, työllistymismahdollisuuksiin, yhteiskunnassa muuten vallitsevaan tilanteeseen. Kaikki ne ovat läsnä silloin, kun mietitään sitä omaa tulevaisuutta, sen uran ja yleensä oman elämän suhteen. Ja toisaalta on sitten se yksilön oma elämäntilanne, joka on vaikuttamassa. Tässä nyt voi niinku ihan tällaisen konkreettisen esimerkin tästä yksilön elämäntilanteesta, että vaikka nuori kovasti haluaa lähteä lukioon jonnekin toiselle paikkakunnalle, mikä tarkoittaa sitä, että sitten asumiset ja kaikki elämiset täytyy siellä järjestää, niin kyllähän se hyvin vahvasti on kiinni siitä, mikä se elämäntilanne on ja vanhempien mahdollisuudet
tukea sitä suunnitelmaa ja olla tukemassa sitten taloudellisesti näitä ratkaisuja. Eli aina oppilas on kiinni siinä elämäntilanteessa, jossa hän on, ja nämä suunnitelmat on niin kuin linkittyneenä kaikkeen siihen, paitsi niihin omiin tavoitteisiin ja suunnitelmiin ja kiinnostuksiin, niin myös sitten niihin muihin vaikuttaviin tekijöihin. Ja se, mikä on urasuunnittelutaitoa sitten varsinaisesti, on se reflektioprosessi, jonka kautta näitä asioita tarkastellaan. Eli toisaalta ne omat vahvuudet, osaamiset ja kiinnostuksen kohteet, toisaalta kaikki nämä vaikuttavat tekijät, joihin sitten mennään nyt sitten vielä tässä seuraavassa tarkemmin. Eli kun me lähdetään miettimään sitten näitä urasuunnittelutaitojen kehittymistä, niin lähtökohtana on aina tällainen itsereflektio. Eli minkälaisia ajatuksia itsellä on, kun mietit omaa tulevaisuutta? Minkälaisten asioiden tekemisestä oppilas nauttii? Tunnistaako hän itsessään tiettyjä toimintamalleja erilaisissa tilanteissa? Millä tavalla näistä toimintamalleista, jos ne on tällaisia hankaloittavia, haittaavia toimintamalleja, miten niistä voisi päästä eroon? Millä tavalla esimerkiksi voisi ajatella, että jos aina menee viime tippaan noihin kokeisiin lukeminen, niin millä tavalla saisi se valmistautumisen tapahtumaan nopeammin, tai jotain muita tekijöitä, joita siellä voi olla. Ja toisaalta sitten, minkälainen on se tulevaisuus, jota itselleen toivoo. Ja mitä asioita siellä omassa elämässä on tärkeää ottaa huomioon, kun näitä asioita mietitään. Eli ajatuksia, uskomuksia siitä, että minkälaiset asiat olisi sellaisia itselle sopivia tulevaisuuden kuvia, on tässä alkuvaiheessa. Ja sitten kun me mennään tarkemmin tuohon käsitykseen itsestä, niin sitten lähdetään tällaiseen niin kuin vahvempaan itsearviointiin ja itsetuntemuksen vahvistamiseen siitä, että minkälaisia kiinnostuksen kohteita ja yleensä niitä arvoja on siellä taustalla, jotka vaikuttavat sitten näihin tulevaisuuden suunnitelmiin. Ihan tällainen kysymys, että minkälaiset asiat on tärkeitä. Se ei vielä välttämättä avaa kovinkaan paljon, mutta sitten niitä voi konkretisoida siihen, että liittyykö se toisten ihmisten kanssa toimimiseen. Tämä on monta kertaa tulee nuorilta vastauksena, varsinkin tietyistä ryhmistä, jotka sanoo, että on tärkeää, että saa toimia toisten ihmisten kanssa. Se on sellainen asia, joka monta kertaa sit harhauttaa ehkä niin kuin sellaisia tulevaisuuden kuvia hahmottamaan, joissa ikään kuin esimerkiksi hoidetaan toisia ihmisiä tai ollaan tällaisessa niin kuin huolehtimisen tehtävässä, mutta se toisten kanssa toimiminen voi tarkoittaa monenlaisia asioita siinä, että se työ on sellaista, jota tehdään yhdessä. Eli oppilas tuntee olevansa sellainen, että hän saavuttaa parempia tuloksia, kun tekee toisten kanssa yhdessä. Ja toisella taas sitten voi olla tällainen tunne, että hän voisi haluta huolehtia ihmisistä, kyllä olla vaikkapa hoiva-alalla, mutta hän ei ole välttämättä tällainen niin kuin tiimityöskentelijä, vaan haluaisi tehdä sitä yksin. Ja näitä asioita on hyvä aina tarkentaa, kun mietitään näitä tällaisia asioita. Mutta jos sieltä ei ala löytyä niin kuin mitään tällaisia tärkeitä asioita, eikä tunnisteta niitä omia taitoja ja osaamista ja vahvuuksia, niin ne on asioita, joissa sitten tarvitaan niitä tehostettuja tukimuotoja siinä mielessä, että mietitään, että minkälaisia menetelmiä, minkälaisia välineitä on, joiden avulla tämä oppilas pystyisi niin kuin harjoittelemaan niiden omien vahvuuksien tunnistamista. Tämä itsearviointi sinällään ei ole mikään helppo asia, joten luulen, että sitä kannattaa niin kuin oikeasti harjoitella kaikkien oppilaiden kanssa niin kuin tästä näkökulmasta, että oikeasti lähdetään miettimään niitä omia
omia vahvuuksia, taitoja ja osaamista ulkopuolella myös kaiken sen, mitä koulussa opitaan. Ja ne on hankalia asioita ja niiden sanottaminen on hankalaa ja kuvaaminen vielä myös niin kuin ikään kuin dokumentointi siitä, että mitä kaikkea osaan ja hallitsen. Ja sitten vielä päälle kaikki se, mitä suorituksia koulussa tulee, niin on sitten vielä erilaista. Tämä liittyy myös siihen, että kun me mietitään sitä, että minkälaisia yleisiä työelämätaitoja tarvitaan työelämässä, niin ennen kuin oppilaat pystyvät näitä myös tämmöisiä yleisiä taitoja itsessään kuvaamaan, niin heidän on tiedettävä, että mistä kaikesta on kyse, kun me puhutaan yleisistä työelämätaidoista. Mä jo puhuin tuosta minäpystyvyydestä ja siitä, että miten se näyttäytyy ja tätä uskoa omaan tekemiseen, niin siihen tietysti vaikuttaa monet tekijät. Siellä voi olla monenlaisia epäonnistumisia, kokemuksia siitä, että on niin kuin saanut sellaista palautetta, että ei oikein mikään onnistu. Ja se, että kenen kanssa oppilaan on syytä näistä asioista enemmän jutella, niin se liittyy sitten kaikkeen siihen, mitä siellä taustalla on. Ja nämä ovat kanssa niitä tekijöitä, joissa sitten ohjaajana on hyvä miettiä, että milloin tällaisten niin kuin ikään kuin harjoitusten kautta päästään eteenpäin ja milloin tarvitaan toisenlaista asiantuntijuutta siihen niin kuin minäpystyvyyden vahvistamiseen ja oppilas voi harjoitella sitten tätä asiaa hieman niin kuin syvällisemmin. Tuolla opetussuunnitelman perusteissa on myös vahvasti tämmöinen kuin kansainvälisyys ja kulttuuriosaaminen, joka on yksi osa-alue tätä osaamista ja vahvuuksien tunnistamista. Ja toisaalta tämä kansainvälisyys ja kulttuuriosaaminen on vahvasti näitä työelämätaitoja, mutta se on nostettu omaksi kohdakseen ja on tärkeää myös niin kuin käydä nämä asiat läpi, että tunnistavatko oppilaat sitä, että mitä tekijöitä tähän liittyy ja jos tällaista niin kuin harjoitellaan ja tarvitaan harjoitella todennäköisesti kaikkien kanssa jossakin muodossa toisten kanssa enemmän, toisten kanssa vähemmän, niin miten tätä voidaan harjoitella nyt näissä olosuhteissa ja toisaalta sitten niin kuin yleensä, millä tavalla niin kuin oppilaat sit motivoituvat siihen että he haluavat tällaista osaamista vahvistaa. Se on tietysti ihan selkeys, että tällaista kulttuuriosaamista tarvitaan nykypäivänä työelämässä ja siellä jo jatko-opinnoissa, kun eteenpäin mennään, niin on tällaisia yhteisöjä, joissa on eri kulttuurien edustajia. Ja sitten kun me mennään näihin mahdollisuuksien rakenteeseen ja niiden tunnistamiseen, tämä tiedonhankinta ja tiedon etsiminen erilaisista lähteistä, tunnistavatko oppilaat kaikkien näiden eri mahdollisuuksien, niin kuin tiedon etsimisen eri mahdollisuuksista ja minkälaisia lähteitä he käyttävät. Kaikki nämä tekijät ovat läsnä, kun me puhutaan urasuunnittelusta. Ja silloin, kun me mietitään näitä eri mahdollisuuksia, niin on tärkeää, että niitä todella laajasti tarkastellaan. Ja tässä on sitten näitä oppilaita, joilla on jo aika tiukasti rajattu se, että mitä he haluaa, mikä heitä vain kiinnostaa. Ja silloin on tärkeää heidän kanssaan niin kuin tehdä töitä sillä tavalla, että he myös niin kuin lähtevät etsimään tietoa erilaisista mahdollisuuksista ja erilaisista reiteistä ihan vain sen varalta, että jos joutuu sitten siinä vaiheessa, kun niitä valintoja on tehty ja päätökset on tullut sitten valintakokeesta, niin kuin he joutuvatkin pettymään ja miettimään uudenlaisia ratkaisuja, niin tällainen mahdollisuuksien rakenteen laajentaminen on tärkeä kaikkien kohdalta, vaikka siellä olisi jo tietoa siitä, että minkälaisia suunnitelmia siellä on ja hyvinkin tarkkaan ajateltuja suunnitelmia. Eli
Tämä liittyy myös siihen, sitten siihen mukautuvuuteen ja joustavuuteen, johon valmistaudutaan tällä tavalla, että pohditaan niitä erilaisia vaihtoehtoisia tapoja rakentaa sitä omaa uraansa ja hakeutua jatkokoulutukseen ja hakeutua sitten myöhemmin työelämään jo tässä vaiheessa ja tunnistetaan se, että vaikka olisi vahva minäpystyvyys ja vahva usko siihen omaan tekemiseen ja tavoitteellinen toiminta, niin aina ne asiat eivät mene niin kuin on suunnitellut. Ja tällaiset oppilaat on ikään kuin, joilla on nämä vahvat suunnitelmat ja he tietää, mitä he tekevät, niin he on niin kuin ohjaajan näkökulmasta niin sanottuja helppoja oppilaita. He ovat kiinnostuneita, he haluavat tietää tarkkaan. Mutta tässä on myös tämä puoli, hyvä tunnistaa näiden oppilaiden kanssa ja myös sitten tässä tilanteessa, kun me puhutaan näistä mahdollisuuksien rakenteesta, niin on hyvä myös sitten käydä läpi, että on näitä erilaisia reittejä ja polkuja niin Suomessa kuin muualla maailmassa ja toisaalta sitten aina tulee ne elämäntilanne ja olosuhteet siinä mukaan, että mitkä on niin kuin mahdollisuuksia tässä seuraavan vaiheen siirtymässä. Mitkä on ne rajoitteet ja mitkä on ne mahdollistavat tekijät sitten muulla tavoin, jotka vaikuttavat. Kun me mietitään sitten urasuunnittelun taitojen näkökulmasta, niin kuin yhtä keskeistä asiaa on sitten tämän varsinaisen tavoitteiden asettamisen ja päätöksenteon kannalta ovat niitä tärkeitä asioita on se, että pystytäänkö sitten palaamaan takaisin kaikkeen siihen, mitä on varhaisemmassa vaiheessa tehty. Eli tunnistetaanko sitten tämä reflektion tarve siitä, että mitkä on ne omat arvot ja kiinnostuksen kohteet ja minkälainen minä olen ihmisenä, kun lähdetään miettimään niitä jatkoasioita. Ja kun mietitään niitä vaikuttavia tekijöitä, joita on pohdittu siellä aikaisemmin, niin ne olisi hyvä nostaa esille tässä vaiheessa, erityisesti silloin, jos tuntuu siltä, että oppilaalla on niin kuin näissä suunnitelmissa jäänyt huomioimatta tiettyjä asioita, jotka ovat vaikuttamassa siihen, että miten tämä mahdollinen suunnitelma sitten on toteutumassa. Ja toisaalta sitten, jos on vaikeaa tehdä päätöksiä ja sitoutua päätökseen, niin sitten tässä oikeastaan ei auta muu kuin palata taaksepäin ja lähteä pohtimaan oppilaan kanssa ihan sieltä alusta asti, että mitkä ovat ne perusasiat, jotka siellä ovat vaikuttamassa siihen hänen valintaansa. Ja sitä kautta sitten uudestaan rakennetaan tätä päätöstä. Eli tämä on tämmöinen kehä, jossa voidaan joutua joskus sitten palaamaan, jos ikään kuin tässä vaiheessa tuleekin uudestaan vastaan tämä kyvyttömyys sitten tehdä niitä valintoja ja päätöksiä ja myöskin sitten sitoutua siihen omaan päätökseen. Ja sitten me ollaan täällä vaiheessa, jossa tehdään näitä ikään kuin toteutussuunnitelmia ja konkreettisia suunnitelmia, selvitetään hakuaikoja ja haetaan työelämään, mutta esimerkiksi kesätöihin, kun puhutaan nyt niin kuin peruskoulun yläkouluoppilaista, niin sitten tällaiset asiat, jotka liittyy työnhakuun, voivat olla asioita, joihin pitääkin paneutua enemmän. Eli on paljon nuoria, jotka kokevat erittäin haasteelliseksi sen, että pitäisi mennä pelkästään TET-paikkaa hakemaan, saati sitten työpaikkaa kesäksi. Ja nämä kuitenkin ovat niitä aikoja, joissa on tosi hyvä harjoitella, turvallinen harjoitella niitä työpaikan hakuja, koska nämä ovat monta kertaa, mitä nämä nuoret voivat hakea sellaisia, joita esimerkiksi kunta tai kaupunki tarjoaa, tai ne on tällaisia nuorille suunnattuja paikkoja. Eli työnantajatkin ymmärtävät, että kaikki ei välttämättä mene ihan niin hienosti kuin sitten myöhemmin aikuisemmalla iällä. Toisaalta sitten, kun me puhutaan näistä tilanteista, joissa tulee niitä vastoinkäymisiä, ei menekään niin kuin on ajatellut, niin miten sitten
sitten löytyy sitä joustavuutta ja selviytymistä, niin näitä asioita täytyy tarkastella sitten tässä vaiheessa, kun ollaan siinä toteuttamisvaiheessa ja saadaan niitä päätöksiä ja oppilaita, joilla näyttäytyy se, että se on niin kuin liian suuri kysymys tämä, onnistuuko se ykkösvalinta vai ei, niin heidän kanssaan on tärkeä pohtia sitä, että mitkä on ne vaihtoehdot, mistä löytyy semmoista joustavaa ajattelua ja miten voidaan niin kuin miettiä niitä toisia vaihtoehtoja niissä valinnoissa ja mitä hyvää niistä seuraa. Eli ohjaajana tunnistaa aika nopeasti sellaiset oppilaat, joilla on niin kuin jotenkin sellainen ehdottomuus siinä kaikessa. Heillä ei ole tällaista joustavuutta. Ja siinä mielessä on hyvä myös näitä asioita pohtia sitten näiden oppilaiden kanssa. Tällaisia asioita tähän urasuunnitteluun liittyy, kun me mietitään sitä, että missä kaikkialla voi tulla eteen kysymyksiä, joissa oppilaat tarvitsevat sitten enemmän sitä ohjausta ja tukea. Nämä on toisaalta tarpeellisia kaikille oppilaille jossakin määrin, mutta sitten sieltä löytyy ja tunnistetaan niitä oppilaita, jotka tarvitsevat sitten myös näiden urasuunnittelutaitojen kehittymisessä erityisesti enemmän ohjausta. Ja tässä lopuksi mä nyt sitten vielä nostan esille sen, että miten me niin kuin tunnistetaan niitä ominaisuuksia, joita on vaikea muuttaa, mutta ne on tärkeä tunnistaa, koska niillä on vaikutusta niin siellä opintojen aikana, kuin sitten kun me mietitään, kun oppilas miettii sitä omaa tulevaisuuttaan ja uransa. Toisaalta, mitkä on taitoja, joita on mahdollista kehittää? Me on ehkä aikaisemmin ajateltu liiankin kapeasti sitä, että mikä niin kuin on vaan sitä persoonaa ja ei voi muuttaa. On olemassa hyvin paljon asioita, joita voidaan muuttaa. Niin tällaisissa sosiaalisissa suhteissa toimimista tiettyyn rajaan asti. Ja kun lähdetään siitä näkökulmasta, että tämmöiset perustyöelämätaidot on tärkeät kaikille, niin silloin jos tällaisessa vuorovaikutustilanteessa on esimerkiksi hankaluuksia, niin tällaisia perusvuorovaikutustaitoja voi harjoitella ja ne auttaa sitten tulevaisuudessa hyvinkin paljon. Sitten on toisaalta, mitkä on sellaisia niin kuin tapoja toimia eri tilanteissa, jotka tunnistetaan omassa käyttäytymisessä, jotka on haittaavia, jotka voi aiheuttaa stressiä tai hankalia tilanteita, niin miten näitä toimintatapoja on mahdollista muuttaa? Ne täytyy ensin tunnistaa ja sitten sen jälkeen muuttaa. Eli oikeastaan tämä oli nyt tässä tämä paketti, jonka mä rakensin. Mä yritin jotenkin sitä oppilaan polkua käydä läpi ja mietin sitä, että mitkä kaikki asiat siellä voisi tulla vastaan. Paljon siellä on sellaisia tekijöitä, jotka tietysti jäivät käsittelemättä, mutta toivon mukaan teille jotain tällaisia ajatuksia heräsi siitä, tunnistitte jotain omia oppilaita. Tunnistitte tilanteita, ahaa, tällainen asia tässä oli kyseessä. Ja oikeastaan mä lopetan nyt tähän ja kiitän siitä, että jaksoitte kuunnella ja nyt olisi varmaan sitten hieman aikaa kommenteille ja keskustelulle. Kyllä vaan, kiitos todella paljon Helena niin aina tosiaan karkaan mihinkään. Täällä on tullut monenlaisia kommentteja ja täällä en päästä nyt ketään ääneen, mutta mielelläni sitten kysyisin täältä esimerkiksi, että täällä on ajatuksia herättävä. Sitten täällä on noista erkat ja koulunkäyntiohjaajat, niin olisiko sulla jotain semmoista niin kuin tämmöisen yhteistyön vielä vahvistamiseksi jotakin ajatuksia, että miten niitä kaikkia aikuisia, jotka siellä koulussa on, niin saataisiin mukaan tähän työhön esimerkiksi? Mun mielestä se yhteistyö on kaiken perusta, olipa kyse kenestä toimijasta tahansa. Ja kun ohjaajina työskennellään, niin meille tulee eteen tosi paljon erilaisia tilanteita, joissa varmasti niin tulee
meidän asiantuntijuus loppuu. Ja mieluummin aikaisemmin kuin myöhemmin, silloin kun me havaitaan esimerkiksi se, että siellä oppimisessa on jotain, me ei tunnisteta mitä välttämättä on, niin jos sinne rakentuisi semmoinen ikään kuin toimintakulttuuri sinne kouluun, että helposti voisi ottaa yhteyttä tai joku tällainen tapa, joka ei olisi niin kauhean virallinen, että voisi olla yhteydessä erityisopettajan ja myös sitten aina tietenkin muistetaan se, että se oppilaalla on oikeus kieltää, että hänen asioistaan ei saa sanoa, mutta sitten meillä on toisaalta tämä, että jos se vaikuttaa siihen oppimiseen paljon, niin meillä on mahdollisuus asioista keskustella. Eli se, että se oppilaan oppiminen on niin, siihen vaikuttavat tekijät ovat niin suuria, että ne hankaloittavat, niin silloin meillä on oikeus myös asiasta keskustella ilman sitä oppilaankin lupaa. Mutta toisaalta se, että aina olisi parempi, että voitaisiin vaikka yhdessä sitten kolmestaan sen oppilaan kanssa, vaikka erityisopettaja. Sitten toisaalta, kun on koulunkäyntiavustaja, niin mun mielestä se on niin kuin luonnollinen yhteistyökuvio siinä, että pohditaan yhdessä ja mietitään. Ja se ennen kaikkea se, mikä kun mennään nyt eteenpäin näissä webinaareissa, on myös se tärkeä huomata, että eihän opinto-ohjaaja ole se ensimmäinen, joka on niin kuin havaitsemassa niitä asioita. Se on aina joku mahdollisesti opettaja tai joku muu toimija siellä koulussa, joka huomaa näitä signaaleja. Ja nämä pitäisi niin kuin myös sitten sopia, että miten näissä tilanteissa toimitaan, kun näitä signaaleja huomataan. Kyllä. Ja täällä kommentoidaankin, että kiitos hyvästä tietoiskusta ja vien tuota, niin tätä tietoa omaan työyhteisöön. Ja sitten tässä todetaan, että tämä informaatio, mitä tässä on tullut esille, niin auttaa myös tämän ohjaussuunnitelman päivittämisessä. Sitten täällä on kysymys, että pitääkö tehosta infota myös oppilaita, jotta he osaavat halutessaan hakea tällaista tehostetumpaa ohjausta, vai onko tämä vain henkilökunnan havainnoista lähtöistä? Mitäs Helena siitä tuumaat? Mun mielestä mä oon sitä mieltä, että me koulujen ja oppilaitosten yleensä pitäisi paljon enemmän niin kuin kertoa niistä tuki- ja ohjauspalveluista, joita oppilaille on tarjolla. Tähän on myös sitten laajemmin, kun ajatellaan myös yhteistyötä huoltajien kanssa. Ja sillä tavalla, että jos huoltajat huomaa jotakin kotona sellaista, mikä on jäänyt piiloon siellä koulussa, niin kun he tietää, että tällaista on tarjolla, niin he voi ottaa yhteyttä ja kertoa, että olisiko mahdollista, että hänen lapselleen voisi saada jotain tällaista, että se näyttäytyy nyt siltä, että tarvetta olisi. Eli tällainen niin kuin viestintä ja kertominen niin oppilaille kuin huoltajille ja toisaalta sit oppilaitoksen sisällä. Nämähän on monta kertaa asioita, että me aika kapeasti luetaan sitä, mitä opetussuunnitelman perusteissa sanotaan. Ja sillä tavalla niin kuin kaikkien on hyvä tietää. Että tällaista on tarjolla. Jatko-opintosuunnitelma liittyy kiinteästi sitten kuitenkin näiden oppilaiden, jotka tätä tehostettua ohjausta saavat, niin siihen ohjaukseen, niin onko sulla jotain ajatuksia siitä, että vielä niin kuin lisäevästä, että kun sitä mietitään, että minkälainen se on. Meillähän ei ole mitään mallipohjaa olemassa siihen, niin olisiko sulla jotakin kättä pidempää sen miettimiseen? Jatko-opintosuunnitelmassa on varmasti ei pelkästään se, että siellä on jotenkin kirjattu se, että mitä ne suunnitelmat on, vaan myös se, että mihin se perustuu, että mitkä on ne ikään kuin sen itsearviointi- ja itsetuntemusprosessin lähtökohdat, että mitkä on ne osaamiset, vahvuudet ja taidot, johon se perustuu se oma suunnitelma ja toisaalta sitten niin kuin se, että myös niin kuin tärkeä on tämä, mitä mä tuossa loppuvaiheessa sanoin, on se, että niitä vaihtoehtoisia reittejä myös siinä vaiheessa on kirjattu. Eli kun se jatko-opintosuunnitelma on sellainen, joka on myös ikään kuin ohi sitten tämän siirtymän, niin ja peruskoulun päättymisen jälkeen, niin sitten sinne jää muistikuva siitä, että pohdittiin myös näitä erilaisia vaihtoehtoisia tapoja sitten edetä, jos tämä
ei toteudu. Eli tässähän tosiaan on niin, että koulutuksen opetuksen järjestäjä voi sitten tehdä haluamansa laisen suunnitelman, että se on jätetty tässä opetussuunnitelman päivityksessäkin melko lailla paikallisesti päätettäväksi asiaksi, että minkä tyyppisiä asioita sinne kirjataan ja missä muodossa se on. Eli ne linkit, joita ystävällisesti on tuossa edelleen jaettu, eli meidän opetushallituksen sivuiltahan löytyy tosiaan tämä määräys, jonka meillä pääjohtaja on allekirjoittanut siitä, että se ohjaussuunnitelma tulee nyt tämän voimaan tulevan lainsäädännön mukaiseksi päivittää, eli että tämä henkilökohtainen tehostettu oppilaanohjaus on siellä 8. ja 9. luokkalaisille mahdollisuutena saada lisäohjausta, ja lisäksi sitten se tulee kuvata siihen opetussuunnitelman liitteenä olevaan ohjaussuunnitelmaan. Ja tämä työ tietysti on sitten tämän kevään aikana hyvä laittaa liikkeelle, koska 1.8. alkaen sitten tämä toiminta on niin sanotusti voimassa. Ja täällä kiitellään tätä tietopakettia ja toivotaan, että esitettä, jota voisi levittää koulussa ja välittää kotiin monella eri kielellä. Eli tässä tietysti täytyy sanoa heti, että kun opetuksen järjestäjä sitten parhaaksi katsomallaan tavalla tätä jalkauttaa tätä asiaa, niin ne varmasti tulisi tehdä ne esitteet siellä myöskin paikallisesti. Ja myöskin se, että kuka, miten ja tämä resurssipuoli, niin on sitten ehdottomasti myöskin sitten paikallisesti mietittävä. Ja sitten täällä toivotaan tietysti mallipohjaa. Se on ihan hyvä ajatus, että saa jonkinlaisen yhteisen pohjan ehkä siihen, että millä tavalla esimerkiksi niitä vahvuuksia sitten täällä voisi tehdä. Ja sitten puhutaan vähän resursseista, mutta ehkäpä meillä on 3 minuuttia aikaa. Mä haluan tosi paljon kiittää sua, Helena, tästä esityksestä ja kaikesta siitä työstä, totta kai, minkä sä oot tehnyt ihan valtavan määrän tutkimusta ja muuta ennen kuin ollaan päädytty tähän. Ja mun hauskaa, että tämä jo varmaan vuosia kuitenkin ehkä ajatuksena ollut tämmöinen, että räätälöity ohjaus on nyt sitten saanut nimen, ja se on tämä teho, ja 1.8. alkaen sitten meillä perusopetuksen oppilailla ja tietysti ohjaajilla, eli toivon, että tästä löytyy nyt semmoinen työtapa sitten, tai nimi sille työtavalle, jota nyt sitten oppilaanohjaajat ovat varmaan jo pitkään käyttäneet, ja kiitokset sinulle, ja varmaan sitten voi olla, että saat joitakin yhteydenottojakin tästä, ja se on tietysti hieno homma, että koska sä oot nyt se, joka osaat tästä näkökulmasta ihan varmasti niin kuin sitten näihin kysymyksiin vastata. Mutta minäpä siirryn sitten tulevaisuuteen, koska niin kuin Helena Kehti jo mainostaa, niin meillähän on vielä muutama webinaari jäljellä tämän kevään aikana. Eli ensi viikon perjantaina olemme kaikki sitten varmaan syömässä pääsiäismunia. Jos se on pitkä perjantai nimittäin ensi viikolla, ja sitten seuraavan viikon perjantaina 2 viikon päästä sitten jälleen toivottavasti ehditte näin aamukahveille, ja mukava nähdä, että kaikki mahtuivat tänään hyvin mukaan, ja tallennehan on tosiaan tulossa. Kaisa Räty siellä on sormi näppäimellä tarkkana ollut, ja tämä tulee sitten tähän meidän tapahtumakalenteriin, linkki siihen, ja meillähän tietysti täytyy sitten proseduuri mennä niin, että laitamme siihen myöskin sitten ilmeisesti tekstityksen, näinkö se oli. Ja lisäksi materiaali on siinä sitten saatavilla. Mutta täältä porukka lähteekin varmaan ihan oikeisiin töihin. Kello tulee 9, ja minäkin toivottelen kaikille oikein mukavaa viikonloppua, kun se koittaa. Ja toivottavasti tapaamme 2 viikon päästä näissä samoissa merkeissä ohjauksen aamukahvien ja tehostetun oppilaanohjauksen parissa. Ei muuta kuin moi moi! Ei vaan. Kiitoksia.